Tervetuloa seuraamaan Herkkolan perheen aamukeskusteluita. Annetaanpa perheen ensin esittäytyä nuorimmasta lähtien. Minä olen Taru, 11 vuotta. Minä olen Joni, 13 vuotta. Minä olen Pia, 15 vuotta. Minä olen Maria, aika monta vuotta. Minä olen Pekka, 37 vuotta. Herkkolan perheen aamukeskustelut, 9. jakso. Mitä tämä on? Eihän tämä ole puuroa. Äitikin on nyt epäonnistunut. Sehän onkin velliä. Saatte nyt harjoitella sitä tottumuksista luopumista. Eihän tätä voi edes syödä. Se on liian lievää. Kyllä, sitä voi aivan hyvin lusikoida. Moni keitto on vielä paljon lievempää. Eihän tuohon voi laittaa hilloakaan. Minä en taida syödäkään. Tämähän on ihan perinteistä velliä. Tällaista minun lapsuudessani aina syötiin. Kannattaa teidänkin kokeilla. Sitten se on kyllä aivan liian vanhaa meille. Kyllä iskä taisi puhua teille aivan oikeasta asiasta. Tottumus näyttää olevan toinen luonto jo nuoresta pitäen. Enpä olisi uskonut. Maistakaa nyt vain. Kyllä tämä on paljon parempaa kuin toissapäiväinen kokeilumme. Taidan kaataakin sen mukinen juoda. Ei tämän kanssa tarvitakaan mitään juotavaa. Pelkkä leipä riittää oikein hyvin. Eiköhän tämä nyt ole hieman liian askeettista. Eihän meillä mitään paastoakaan vietetä. Tällaisellakin on vanha kansa sentään jaksanut rehkiä puoleen päivään raskaissa töissä. Kyllä meille pitäisi olla korkeaoktaanisempaa polttoainetta. Ja näistäkö pitäisi tulla oikein maailman kansalaisia? No mitenkä sitten sanotaan, kun joudutaan johonkin ulkolaiseen aamiaispöytään tosi omituisten ruokien ääreen? Me syödäänkin sitten vain sivistyneesti hampurilaisia. Ja minä syön vielä sivistyneemmin vain jäätelöä. Tämähän maistuu hyvältä. Ja sen ovat tienneet jo monet sukupolvet ennen teitä. Eihän tämä edes pysy suussa. Siihen auttaa huomattavasti, jos yrittäisit pitää sitä välillä kiinnikin. Kyllä minun pitää vaihdella hieman useammin näitä aamiaisia. Joskus voitaisiin laittaa vaikka kaljavelliä. Keskikaljavelliä koko perheelle. Sehän olisi mielenkiintoinen aamun aloitus. Ja talkkunaa viilinkerä. Kalkkunaa syödään vasta jouluna. Miksi sitäkään ei syödä juhannuksena? Ihmiset haluavat pysyä tottumuksissaan. Toisaalta on ehkä haluttu luoda elämyksiä sellaisista herkuista, joihin ei kovin usein ole ollut varaa tai mahdollisuuksia. Mämmi ei kyllä ole mikään elämys, pikemminkin iljetys. Kuinka kukaan on voinut sellaista edes keksiä? Se on varmaan keksittykin pimeässä. Siinäkös meidän eurokansalaiset puhuvat kulttuurien moninaisista rikkauksista. Kyllä nuorena pitäisi yrittää säilyttää mielensä avoimena. Valmiina edes kokeilemaan aikaisemmasta poikkeavaa. Sellainenhan rikastuttaa elämää. Kuten huumeita ja muita sellaisia. Taisimme taas pudota siihen pohjattomaan saarnaloukkuun. Niinpä niin. Kyllä elämä on kaikille jonkinlaista pallojen pitelemistä kiikkulaudalla. Aina kun vähän kallistaa, niin pallot ovat kovaa vauhtia vierimässä toista ääripäätä kohden. Järkeä siinä vaaditaan, mikäli aikoo pitää kaiken tasapainossa ja koossa. Minä voisin hypätä lankulle ja pompata kaikki pallot korkealle ilmaan. Niinhän me usein teemmekin, ja odotamme vain pallojen putoilevan oikeille paikoille. Iskä ryhtyi taas hämärämieheksi. Niin näytti ryhtyvän. Minä yritän tässä vain selkiyttää ajatuksiani puhumalla samalla itsekseni hämäriä. Ei tuo avoimuus huumeiden ja väkivallan suhteen ainakaan kelpaa kasvatukselliseksi neuvoksi. Pitäisikö vain kokeilla kaikkea ja jättää pois sellainen, mikä ei tunnu hyvältä? Uimataidotonkin voisi kokeilla uimista syvässä kohdassa ja lopettaa heti, kun on huomannut hukkuneensa. Tuo oli kyllä mahtava vertaus kuvaamaan huumeiden kokeilua. Jonistahan saattaisi tulla vielä varsinainen kansanvalistaja. Tai kansanvalittaja. Voisi syödä koulun sieniretkellä myrkkysientä ja sanoa sitten kuolleen, että oli pahan oikein opettavainen retki. Jos sieltä tulee toinen valistaja. Tai vilistäjä. Se ehtii aina sinne, missä sitä vähiten tarvitaan. Itse olet jääkiekosenkin aina paitsiessa. No helpottaa kyllä melkoisesti, kun näkee, että teilläkin on selvä näkemys avoimuudesta. Me olemmekin sellaisia selvännäköisiä ihmelapsia. Varmasti joltakin kaukaiselta tähdeltä kotoisin. Joni on kotoisin vähän joka tähdeltä. Sehän haluaisi välttämättä päästä siihen All-Stars-joukkueeseenkin. Paljon selvää järkeä ja paljon varjelusta me kaikki tarvitsemme. Liioitellusta hätävarjelusta voi joutua vankilaan. Minä voisin ryhtyä vaikka isona varjostajaksi. Noilla on varmasti nousuttua vellipäähän. Älähän nyt. Kyllä tuo varjelus on meille aikuisillekin melko vaikeasti selitettävä asia. En minä ainakaan uskaltaisi sanoa, mitä se todella on.
Tiedän vain sen, että sitä on elämässä. Me ainakin yritämme varjella teitä vahingollisilta asioilta, siinä määrin kuin se on meille mahdollista. Kukaan ei uskaltaisi kiusata, jos iskä olisi aina mukana. Iskä voisi kompastua ja litistyisit hänen alleen. Sen takia iskä ei päästetty kiekkokaukaloonkaan. Ei ole hyväkään yrittää varjella kaikesta. Sietokyky ja oma vastuuntunto eivät silloin pääsisi luonnollisesti kasvamaan. Turpiin pitää saada. Tai mieluummin tietenkin antaa. Mieluummin tietenkin hieman kuvaannollisemmassa mielessä. Nyt Joni kyllä väittää Eero-tuomarillekin huitoneensa mailallaankin vain kuvaannollisessa mielessä. Kyllä nuo pojat saisivat sen kiekon peluun ottaakin vähän kuvaannollisemmin. Leikkiähän sen pitäisi olla. Eihän sitä koskaan voiteta, jos aletaan lälläröidä liikaa. Tosissaan ne kaikki ovat paljon enemmän kuin isoissa talvisodassa. Varjelkoon, kellohan on taas vaikka mitä. Nyt liikettä töppösiin ja liukasta järjenjuoksua korvien väliin. Herkkolat hurahtavat pian rohkeasti maailman tuuliin.